Tämä vasemmalla puolella olevani laite on jalkaprässi Lepo. Tiesitkö, että jalkaprässi on tosi monipuolinen laite alarajojen voiman kehittämiseen? Yleensä jalkaprässissä jalat asetetaan aika neutraaliin asentoon kutakuinkin laudan keskikohdasta tasaisesti ja lantion leveydelle. Lantion levystä asentoa voisi sanoa niin sanotusti perusversioksi ja siinä koko jalan lihaksisto työskentelee aika tasapuolisesti. Asettamalla jalat levyn alareunaan haastat enemmän nilkan liikkuvuutta ja etureisi osallistuu työhön enemmän. Viemällä jalkoja levyn yläosaan osallistat takareittä ja pakaraa liikkeeseen. Jalkaprässi yhdellä jalalla tehtynä on hyvä liike, myös tasapainoa vahvistavien lihaksien kehittämiseen. Ja siinä samalla kehität myös jalkapohjan, jalkapöydän lihaksistoa. Jalkoja voi liikuttaa myös sivusuunnassa. Esimerkiksi jos on haastetta liikkuvuuden kanssa tai niin sanottu eturöllikkä tulee tuohon jalkojen tielle. Liikunta ei ole vakava asia.